isokiven nokka. Hauska silleen, ensimmäistä reissua kun suunniteltiin, niin kyselin vähän vinkkejä tuttavilta ja itse kukin vähän haisteli, että mikä voisi olla semmoinen mukava kohde. Ja ne oli oikeastaan ensimmäisiä paikan nimiä silleen, mitä heitettiin ja vinkattiin ilmoille. Ja sitten kirjoin heti kummittelemaan, että onpas aika kaukana, mutta siellä ilmeisesti on kalaa. Ekana vuonna ei saavutettu. Ja parina muulla reissulla mä oon nähty se huippu, että tuolla se on. Mutta sinne ei päästy vielä, niin se on jättänyt semmoisen... Niin kuin hyvästä reissusta mä oon aina tykännyt aika paljon liikkua siellä sun täällä, niin mä oon todennut, että hyvästä reissusta jää aina sopivalla tavalla jotain hampaan koloa. Että se saattaa olla joku syy ehkä palata tai se herättää jonkun uuden reissun kipinän, niin tää isokiven nokka jätti silleen hampaan koloa aika vahvastikin sen, että tuonne pitää mennä ja sinne pitää mennä nimenomaan tällä porukalla. Nyt ollaan taas Kaldraivin erämaahan matkalla ja mikä meillä oli suuntana? Saako sen sanoa? Sen sanoo jo ääni. No ei sanota ääni, ei manata mitään, mutta sanota, että mihin suuntaan meillä on lähdössä? Mille reitille? Pohjoiseen. Se on oikea suunta. Sevettijärvi, Pulmankijärvi reitille ja siitä etenemme. Nokka näyttää. Päivä kerrallaan. 9 päivää. Heitään lystiä. Ajettiin auto poroerotukselle asti, tiedettiin ekan vuoden reissulta viisaastuneina, että parempi lähteä sieltä menee hyvä mönkijäura. Huomattavasti helppokulkuisempi ja itse asiassa lyhempikin kuin varsinainen vaellusreitti, mikä sitten lähtisi poroaidalta tai sitten ihan sieltä Sevettijärven kylältä. Kyllä siinä heti oli niin kuin tuntuma, että nyt on sen verran raskaat rinkat, että hohojaa. Jotenkin jopa tunnosti, ettei koskaan ollut näin raskas setti, että otettiin tällä kertaa sitten vähän lisäherkuiksi matkaan kotalaavua. Mietittiin ehkä, että majoitutaan jopa tunturissa ja siellä ei välttämättä laavukangasta niinkään saa pystytettyä ainakaan järkevästi ja tuuliturvallisesti, niin päädyimme kotatelta ottamaan ja siinä olisi tarkoitus sitten säilyttää varusteita. Pikkusen se ripsotti vettä, mutta ei onneksi tarvinnut siinä mitään sadevaatteita kumminkaan viritellä. Sieltä on tallusteltu 4 vuotta sitten ensimmäisellä vaelluksella ikinä. Ja tässä kohtaa oli aika puhduttava tunnelma ja uskoa mennäsi ukoilla loppua, että onko tämä näin vaikeeta. Joka tämä mönkijäura vähän keposempaa. On ja ehkä tässä viettäryssä kun tehdään, niin on vähän viisastuttu vuosien varrella. Niin nyt mennään hymyissä suin tässä kohtaa ja mietitään, että kohta päästään makkaraan. Just näin. Tuon kummun takana oli eka leiri. Opukesjärvi saavutettiin noin 3 tunnissa erittäin tehokkaan vaelluksen päätteeksi ja päästiin sinne entisen autiotuvan ympäristöön. Yllätyssade. Tämä rupeaa teltta asentamaan varmaan, että silloin tulee vettä. Se on muuten ihan totta. Käypi sadetanssista.
Pitäisikö minunkin laittaa se reissuun? Ensimmäinen leiri sitten lyöttiin tuohon Opokasjärven entiselle autiotuvalle, se palo tuossa jokunen vuosi sitten. Niin lyöttiin sinne meidän kotateltta. Ensimmäisen yön majoite rupeaa nousemaan. Päädyttiin tähän kotateltta-ratkaisuun tässä Opokasjärven rannalle. Vettä vähän ripsi tuossa äsken, mutta lyhkäisiä kuuroja on ollut kaikki tänään, ne ei oo. Helpolla on päästä. Joo, voi sanoa, että keli on ollut kyllä upea. Upea. Footprintti paikalleen ja siitä sitten varmaankin kyllä, makkaran paistu. Työjohto täällä vaatii ja valvoo tuota työn laatu. Toistaiseksi on tyyli. Kyllä, jatketaan. Ensimmäisestä leiristä. Tai no tämä ei ole se leiri, mutta... tänne sisälle. Täältä meillä löytyy laveri. Klapia löytyy, oletta niska ollaan tai minkä tahansa. Tuuketa tulee vaikka keskellä yötä, jos kylmä yllättää. Ainakin. Me lekolailee. Ja tää oli huono läppä, koska tässä on palannut tuota niin... Aika tuoreelta. No niin. Siinä oli muutama muukin vaeltaja, niin oli mukava siinä iltanuotiolla paistella makkara ja vaihtaa ajatuksia. Ilta. Kylmä yö tulossa. Niin kuin näkyy, niin sumua on tässä järveksi. Järven pienen. Sen verran pitkä taival oli tosiaan kuitenkin, kun aamulla oltiin lähdetty liikenteeseen. Niin uni tuli kyllä nopsaa ja se päivä oli kutakuinkin siinä. Mutta oikein mainio reissu, ensimmäinen päivä. Varmaan meni yön aikana jopa 0 asteeseen sitten. Ihan tarkkaan ei mitattu, mutta tämä toinen retkiseurue tuumasi, että olivat puolen yön aikaa menneet nukkumaan, jolloin oli ollut 2 astetta enää lämmintä. Ja uskoisin, että tästä vielä kylmempänä on yöllä käynyt. Siinä on semmoinen pari kohdallista musta. Puhistettu. Toinen päivä lähti ihan mukavasti siitä käyntiin. Hieman oli paikkoja vähän kolotti. Ensimmäisen leiriaamu tunnelmia. Sumea. Oikein jees. Pojat on samalla linjalla. Yhden puolella tilanne voi olla ihan... Just se on kyllä jännä, että täällä on petikin parempi kuin kotona. Toistaiseksi on kelit ja vaellus ja kaikki on oikeastaan hellinyt meitä. Että... Mutta silti on ollut sitä pientä vaellustuntua. Ihan sai eilen kuitenkin kävellä. Tänään painellaan sitten enemmän. Tänään on pisin vaelluspäivä. Kyllä. Eilen on pistetty karstat koneesta, kuule. Helvettiin, mustaa savu on työntänyt kyllä joka jätkä täällä. Lähdetään sitten uudelle baanalle uusilla voimilla. Siitäpä sitten hiljalleen kohti Iisakkijärven autiotupaa.
päästiin nopeasti veneen lossille. Vene oli sopivasti just meidän puolelle rannalla siinä. Ja... katsotaan, tuleeko pohjakosketuksia. Kummissa kamoissa on aika paljon painoa. Vesi on ihan piruma täällä. Niin, vetojuhta siellä lämmittelee. Hanskat on vedetty käteen ja Arto ottaa viimeiset rojut kyytiin ja sitten lähdetään. Yes. Pohjassa vähän kiinni. Tuolta puolta. Pystykö häntä nousemaan siellä rallin, kun se keula on nimittäin kiinni? Ei. Hui! Varotaan niitä rikkoja, ettei lähe. Ei kyllä tätä. Noniin, nyt. No. Nyt on vaikea. Mennään vielä vähän matkaa, se nimittäin tippuu lisää, kun näet. Vielä on sen verran matala. Kartalla kastuu kohta nivuus. No niin. Kits kops. Kun rantaan saavuttiin, niin siinä tuli pyöräilijäkaksikko pohjoispuolelta reittiäni vastaan. Ja toinen näistä sattui olemaan Heikin tuttava. Pieni maailma, ettei vaikka lähtisi kuinka syrjään. Aina tulee joku tuttu kuitenkin. Hyvä vaan. Hauska nähdä ystäviä eri puolilla, eri ympäristöissä. Uhu. Näppärästi päästiin tähän Iisakkijärven autiotuvalle ja siinä sitten pidettiin lounastaukoja. Hetki hengehettiin joku puolitoista tuntia, pari tuntia. Ja... miettiin, että tulee vaan vaelluspätkää. Oli etukäteen tiedossa, että päivän numero 2 tulee olemaan ehdottomasti se fyysisesti rankin osuus. Että Päivän tavoitteena oli, että päästäisiin tuonne Roussajärvelle ja sinne oli tosissaan ihan kohtalaisen pitkä huikone. Lounaat syötyämme, hetki hengehettyämme. Lähdettiin kohti Roussajärveä. Kyltissä lukee Roussajärvi 6 kilometriä ja täällä lukee sitten tutumpia nimiä. Iisakkijärveltä tultiin. 4 vuotta sitten tässä risteyksessä tehtiin päätös. Rahkeet ehkä silloin riittänyt tuohon suuntaan, niin lähdettiinkin tuohon suuntaan, mutta siellä siinä jossa kumpujen takana Tsokkisjärvi. Mutta tänä vuonna mennään perille asti, vai mitä? Kyllä, näin on tarkoitus, että otetaan suunnaksi vastakkainen suunta ja vedetään sitten päätyyn asti ja katsotaan, mitä sieltä löytyy sitten. Otettiin sitten askeleet kohti tuntematonta. Joten jollain tapaa tuntuu, että siitä reissu sitten niin kun sai uuden alun ja uuden lähdön ja siitä sitten lähdettiin sitten niin kun rakentamaan uutta ja jännittävää, koska kukaan ei tiedä, mitä sen polun varrella tulee olemaan. Ei se ole kuin kävely. Huomattiin heti, että mönkijäura loppuu siihen ja menee kyllä niin sanotusti yksiraiteiseksi. Roussajärveä kohti, kun päästiin lähestyä, ei enää montaa kilometriä ollut matkaa, niin hieman semmoista ylänkösuota oli siinä. Hieman raskaita nousuja, ei hirveän edes pitkiä nousuja, mutta yllättävän jyrkkiä ja siinä kohtaa aika raskaita nousuja, niin alkoi kyllä ainakin allekirjoittaneilla ja ilmeisesti myös muillakin niin hieman jo pikkuisen hartioita puristaa ja jalkapohjia kolottamaan ja sitä sitten kuitenkin onneksi siellä
eräällä pienellä huipulla niin nähtiin, että Roosijärvi siintää horisontissa ja matkaa on ehkä noin 2 kilometriä. Siitä sitkaasti paukuteltiin menemään ja lopulta sitten sinne päästiin. Pistetkö vitosi? Oli loistava puristus. Oli hyvä. Ja itse asiassa tiedätkö? Jes. Nyt ollaan niinku voiton puoli. Pieni toive meillä siinä oli, että meillä olisi mahdollisesti vähän tyhjempi tuo autiotupa, että olisi ihana sinne köllähtää vaan. Siellä oli sitten useampi yöpyjä jo valmiiksi, niin sitten näemme kuitenkin järkevämmäksi, että nukutaan sitten siinä kotateltassa, että se on niin näppärä ja helppo ja nopea pystyttää. Mukavia ihmisiä oli hekin, jotka siellä paikan päällä oli heidänkin kanssa, ehdittiin hetki tuumailla. Ehkä ensi kohtaaminen heidän kanssa, kun pamautin Pirtin oven auki, niin saatoin olla naama punaisena kahtoa, että hetkinen, pääseeköhän tänne nukkumaan. Sen verran oli niin väsynyttä poikaa jo siinä kohtaa, mutta kaikki meni hyvin kuitenkin ja heidänkin kanssa hauskasti ehdittiin tuumailla siinä ennen nukkumaan menoa. Kerrohan mitä meillä tuossa tässä on. Siinä vai tässä? Tossa. Tässä. Tässä löydettiin matkalta, no nyt jo pilkotus ja tilassa olevia herkkutattia. Sattui olemaan siinä, että kaksi kaveria meinasivat polkea eeltä ja minä sitten bongasin ja otettiin toki matkaa, niin saadaan karrin kylkeen, niin viimeisen päälle voissa paistettua tattia, niin mikäpä sen parempaa. Juuri näin. Nälkä taittuu ja miehet taittuu sitten sen jälkeen jatkoksi. Laitettiin iltatulet myös siinä sitten vielä ja ruokailtiin. Ja hetki himmattiin ja mietittiin päivää, mutta aika nopsaa suunnattiin jälleen unille. Huomenta kultaa. Pitäisi nousta. Ei ole pakko, mutta jos kiinnostaa samoille vesille lähteä, niin... Ei purkis. En mie lähde mukaan. Huonot kortit. Syötiin aamiaista aika piakkoin siitä ja nukuttiin kumminkin hyvästi. Ja siinä vaiheessa kyllä rupesi niin tuntumaan tosissaan ne kolotukset aiemmilta päiviltä ja nimenomaan sen aiemman päivän pidempi vaellus. Saavuttaa se niin sanottu pääleiri tänään, eli apauttiedolla tuonne suuntaan ja kohta pitää tutkia vähän yksissä tuumin karttoja, että mikä olisi optimaalinen leiripaikka. Siellä on suunnitelmat siltä osin vähän auki. Juurikin näin. Kyllä tässä on jo pari päivää tultu ja alkaa kyllä kalastushammasta sen verran kolottamaan. Kyllä pitää se pääleiri löytää ja päästään sitten tosi toimiin. Yhtä heittoa ei vielä nakattu, että se olisi ihan suotavaa tälle kolmannelle päivälle. Kyllä. Eiköhän se iso kiven nokkaalla menossa. Kyllä mennään. Satoa tai paistoa, niin sinne mennään. löysät pois ja nuppi turvoksi. Taitaa olla jo. Nimenomaan on kyllä kielämättä semmoinen kunnon pöhön. Saatana, kun konttorirotta hyökkää kylmiltään vaeltelemaan, kun 30 kiloa rinkka selässä. Turvoksilla kaikki muut paikat. Tietää kävelleensä. Tietää kyllä kävelleensä. Tavoite oli hyvin selkeä saavuttaa
pääleiriä sinne Tuppilaavujärven jonnekin kupeeseen. Oltiin karttia vähän etukäteen tutkittu, missä se olisi hyvä kenties spotti olla, mutta aika avoimen mielin lähdettiin sinne, tutkitaan rauhassa vaan paikan päälle. No niin, viimeiselle etapille. Siitä lähti. Maasto oli omalla tavallaan, ei voi sanoa ehkä erityisen vaikeaksi, mutta kuitenkin semmoiseksi, että oman haasteensa se antaa kävellessä siinä. Mutta matka sujui silti äärimmäisen jouhevasti. Tiedätte, että semmoinen 8-9 kilometriä on noin se matka sinne isoon kiven nokkaan. Parin 3 kilometrin päässä suunnitellulta leiripaikalta enää ja ajateltiin, että pidetään lounastaukoa siinä, niin sitten jaksetaan rauhassa ja hyvillä mielin sitten ehtiä meille se kiva telttapaikka. Ei tarvii lounaan toivossa vaan valita ensimmäistä, joka tulee vastaan. Nyt on kuule mavut kohilla. Ei sitä. Näin äkkiselle. Kokkikonneri taas vauhassa. Sieni hässäkkä. Tai sieni herkkua sanotaan näin. Kyllä vaan. Oltiin suunniteltu, että ehkä mennään tunturiin asti, mutta vähän alkoi kuitenkin semmoinen järkiseltä taustalta hiipiä, että se on kartankin perusteella kivikkoista aluetta ja ihan jo joku voisi jopa nimestäkin päätellä. Isokiven nokka on kivinen paikka. Niin päätettiin ihan varmuuden vuoksi tämä ajatus kuopata jo vähän etukäteen, että ei lähdetä sitten ehkä ihan turhia painelee sinne tunturiin ja tehdä huonoa leiriä ja sitten kärsitän niistä ratkaisuista, niin tiedettiin, että siinä Tuppilaavujärven ja sen pohjoispuolella olevan pienemmän lammen alueella voisi olla leiripaikkoja ja niihin päätettiin sitten tähätä. Miltä näyttää? Ihan hyvältä näyttää. Onko se tolppa tuolta? Joo, löytyy tolppa. No niin. Nyt on kyllä aika henten loikka oli siinä kyllä. Joo, mulla ei ole. Kuulta se ei tiedä, onko se... Kantaa. Savuttiin kohteeseen ja ensin näyttikin, että onpas vähän haastavaa löytää telttapaikkaa, mutta se on, siinä ehkä näkyy tämä meidän porukan vahvuus, että vaikka vähän ehkä väsyttäisikin ja olisi innokkuutta ja väsymystä sopivasti sekaisin, niin saattaisi äkkinen ruveta lyömään sitä telttaa sen ensimmäiseen mahdolliseen paikkaan, mutta otettiin oma aikamme, vartti 20 minuuttia siinä pyörittiin ja sitten löytyi se niin kuin leiripaikka, mukavan semmoisen pienen harjanteen päällä, mistä näki oikeastaan joka ilman suuntaa ja myöskin silleen pikkusen maata korkeammalla, niin siinä ei ollut niin viileä, mutta samalla myöskin tavallaan vähän tuulen suojassa sinne ympäröivät harjut siinä sitten suojasi meitä. Et todella loistava paikka löydettiin. No niin. Ching ching. Lapistippo juo historian pisimmälle vaellukselle ja ennen kaikkea ihan helvetin hyvin onnistuneelle sellaiselle. Juuri näin, kyllä. Meille. Meille. Hymyssä soi. Kiitos. Ai että. Harvoin on näin ansattu jalovina paukku. Sieltähän ne löytyi paikat ja ruvettiin sitten porukalla siinä virittelemään telttoja itse kukin.
erittäin innoissa ja intopiukin, että nyt tästä tää lähtee. Nyt on päästy leiri on vimpopalle hienolla paikalla ja päästään suorittamaan tätä nautinnollista leirielämää. Parempaa oikeastaan olisi voinut toivoa. Oli jotenkin hyvä fiilis siitä että löytyi semmoinen mieleinen paikka. Ja Kuot oli erittäin tyytyväisenä löydetystä leiripaikasta ja ennen kaikkea kuljetusta matkasta, että oltiin nyt päästy sinne, minne aikanaan ei sitten päästy. Leiri pystyy ja päiväkahvet vähän välipalanassuja. Varmaan saan päivän ensimmäistä heitoksi, tai reissu ensimmäistä heitoksi asiassa. Hyvä fiilis. Juuri näin. Pakko pompata henteä, että kaikki on mennyt kyllä äärimmäisen mukavasti. Ja alkaa jalossa ja tuntua siltä, että leiripaikka on hyvinkin likimain. Niin tähän se lyötiin. Maisemat on upeat. Toivotaan vaan, että kalaa tulee ja päästään niin kuin tuntumaan, mitä siellä on järvellä annettava ja sanottava. Pertun tekemään kuivalihaa. Maailman paras. No, jotakin ääntä kuuluu naapurista. Mä itse heti viidennellä heitolla muistaakseni sain harjustärpin. Yli 30 senttiä. No niin, ruokakala. 32 senttinen harjus ja heti oltiin ruokakala saatu siitä, joten tunnelma oli todella lupaava. Ei mennyt montaa minuuttia, niin meikäläinen pamauttaa sieltä. Se oli ehkä joku 1,5–2 kilon hauen sitten. Mutta siinä kohtaa hauki ei harmittanut. Et tuli vaan fiilis, että okay, täällä on kalaa ja tapahtumia oli. Hetken sinä itse heittelin ja ei mitään sen suurempaa tapahtunut ja kävin siellä Lahden perukalla ja tulin takaisin. Ja hyvännäköinen ranta on. Tuohon laskee joku joki. Ja. Kohtalaisen syvän näköinen vielä. Olispa siellä olisi joku kiva monttu. Koitetaanko mennä tuohon ihan suulle. Tilanne on kyllä kurjasti edennyt täällä lähin eri suuntaan kuin pojat ja pienen joen jokipätkän toivossa tuossa, että sen alapuolelle tuun sitten hapekkaaseen veteen ottamaan kalat pois kuleeksemasta, niin ei siinä ihan niin käynyt. Pari uistinta jäi pohjaan, aika kiviset rannat on niin. Niin, hyvin herkästi jää sitten sinne väleihin, mutta ei se auta, pitää sitoa uutta kiinni ja sitä vartenhan näitä on hankittu, näitä kaiken maailman betelottoja sun muita, että on mistä ottaa. Mutta kyllä se vähän syö miestä, ei sitä pääse mihinkään. Mutta koitetaan pistää uudet viuhumaan veteen ja katsotaan mitä sieltä tulisi. Toistaiseksi on hyvin hiljaista.
aika matalat rannat varasti tällä puolella, että saa olla tosi tarkkana, mutta laittaa lottoa uimaan, niin se on vähän kiposempi kaveri. Heitteleminen siinä kaissikon laitaan ja sitten tärppäsi ja heti alussa jo selvisi, että siellä hauki on ja semmoinen 1,5 kilon pulikka sieltä nousi. Hieman harmitti, että kumminkin toivon, että jotain jalokalaa siellä olisi ollut. Mutta ei se oikeastaan virkistävä meiltä, että jonkinnäköistä häppeninkiä. Mahtavaa, mahtavaa näin. Täältä löytyy vähän kalarensseleitä ja kuten näkyy, niin siellä jo yksi harrin ruokalle keinuu. Sieltä saa vähän iltapalaa väsättyä. Ja katsotaan, jos veli Hyvönen tuo tuolta Niemennokasta meille vielä lisää purtavaa. Yksi tärppi ja yksi kala. Okei, minkälaista? Merkkiään hauki. Ai peijäkäs. Missä aika haukinen järvi sitten tämä, että tuota. Joo. Minkä kokoinen? 1,5 kiloa. Kilo 1,5. Aika ärhäköinen nämä haukit. Juu, pisti ihan. Ne on varmaan hyvällä ruoalla, jos ne harjusta syö tässä. Sen illan kalat jäi sitten siihen, mutta oli jotenkin hyvä fiilis. Todella onnistunut päivä kaikin puolin ja valmiina sitten seuraavaan päivään. Ja katsottiin sinne etukäteen vähän säätiedotuksia, että huomenna voisi olla ehkä fiksu lähteä kuitenkin sitten kohti sitä isoa kiven nokkaa. Ja huomenta. Kas huomenta. Ei muuta kuin uistelemaan. Herättiin sitten 6 aikaa aamusta. Ja oltiin tosiaan yksissä tuumin tultu siihen tulokseen, että vaikka olisi ehkä fiksua jopa nyt ottaa semmoinen pieni huilipäivä, mutta säät näytti siltä, että on ehdottomasti järkevämpää lähteä nyt sinne yläängölle. Päivä numero 4. Nyt lähdetään kommun taakse. Sinne on ollut pitkä tavoitteet, niin nyt laitellaan ne toteen. Muutamia pikkulampia ja tavoitteena huiputtaa myös iso kiven nokka. Niin siinä on päiväksi askaret. Keli tosissaan suosii kyllä vallan mainiosti ja eilen on pientä todistusta saatu, että kaloja täältä löytyy, niin toivotaan, että löydetään sitten vähän isompana kokoonsa. Ja tavoitteita on nostettu sen verran, että yksi kala on plakkarissa, niin voin keskittää paineettomaan suoritukseen, niin nyt haetaan sitä yhtä mitallista jalokalaa. Oi että, näillä mennään. Ja nyt, koska me lähdetään kauas leiristä, niin vetään vähän saiputta leirin ympäristöä, niin ei tule kettuja. Mm. Herra Kontio niin herkästi kävelemään meidän ruokavarantoon. Ihasteltiin maisemia siinä, kun noustiin ylöspäin ja pysähdyttiin muutamalla järvellä, mitkä oli jo ennakkoon vähän tievattu ja tiedusteltu. Melko pian päästiin sitten semmoisen keskisuuren Tunturijärven rantaan ja ruvettiin siinä heittelemään. Mistäkö sitä lähdette? Lähdettekö me pyörimään samoin päin? Tuossa ainakin joku matala kohta tuossa keskellä. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne ensimmäiselle ihan
tuossa Tunturijärvelle. Vinkkien perusteella pitäisi olla ihan potentiaalinen paikka. Vielä ei ole tärppejä tullut, mutta katsellaan. Tunnustellaan. Siinä ei kauan mennyt, kun Horto taas nasautti sieltä taimenen kiinni, mutta paljastui todella, todella pieneksi, että siitä ei vielä ruokakalaksi ollut. Etukäteen seudusta oltiin ajateltu, että ei varmasti tavata ketään muita vaeltajia. Ja seudun karuus ja semmoinen tietty koskemattomuus niin huokui sitä, että juuri muita kulkijoita ei alueella paljon ole. Sitä järveä kierrettiin ja huomattiin, että siellähän on hitto, että siellähän on teltta. Täällä on joku muukin retkeilijä eksynyt pelipaikoille. Ja oikein mukava oloinen heppu oli siellä yksin pitkällä reissulla tuntui olevan ja muutama sana vaihdettiin. Ja sitä kuitenkin kertoi, että hän oli kolunnut lähialueen järviä kaksi päivää siinä jo ja ei ollut saanut tärpin tärppiäkään yhtään mitään lähialueelta. Kovi oli tiukassa kalat, mutta ei pikkusen toki tympäs silleen, että okei, että onko tämä nyt tämmöinen meininki. Mutta ei lannistettu siitä, että jatkettiin kovasti yrittämistä. Ja hyvännäköistä rantaa taas jälleen kerran ja pientä tapahtumaa on ollut. Horto sai semmoisen 20-30 senttisen taimenen tuohon. Päivä on aivan upea, että täällä aurinko paistaa ja on kohtalaisen lämmin. Ei hirveästi tuule. Ja maisemat on ihan helvetin hienot. Että ei tästä paremmaksi juuri pääse. Että kuten Hente äsken sanoi, niin Horto siellä on jo tievaamassa isomman kiven nokassa uusia kalapaikkoja. Niin lähetäänpäs Horton jalanjälkiä ja otetaan selvää, mitä se tuo tullessa. Tuohon suuntaan. Mars. Joo. Mennään vaikka tonne tavallaan toiseen päätyyn siellä. Kuulostaa hyvältä. Joo vain. Tällaista ollaan. Toinen erätauko. Mitkäs fiilikset? Järvi on erittäin potentiaalinen, mutta fiilikset ovat hieman ristiriitaiset, koska tällä järvellä ei ole ollut minkäänlaista kalahavaintoa kellään. Erittäin hiljaista ollut toistaiseksi, mutta ei puristeta, mutta usko ei ole kyllä loppunut. Ja tällä aamulla on kuitenkin se yksi kala on. Yksi kala saatu ylös, että ei tässä nyt. Kyllä tällä kalaa on pakko olla. Kyllä, kyllä. Se voi olla, että ajankohtaa. Vuodesta toiseen meillä on tämä keskipäivä, niin pojat menee parhaimman sään mukaan, niin se voi tuoda haasteita tähän. Näin on. Kalastushomma. Ei, jatketaanhan sitkana ja koitetaan koluta kaikki syvänteet ja matalikot, että löydettäisiin jonkinnäköistä eloa täältä. Ja kyllä pohja on löydetty jo. Muutama pohja on otettu siellä. Tulisi tästä. Kolmanteen erään. Kolmanteen erään. Ding dong. Ding ding dong. Henten kanssa jo pistettiin vavat nippuun ja ajatellaan vielä, että viimeinenkin malttaa sen tehdä, mutta toivotaan, että se vielä kalan siitä saisi. Seuraavaksi on suuntana sitten
huippuakaan. No. Tuossa ei aivan korkein huippu vielä ole, mutta tämä on ehkä niinku semmoinen meidän Lapistippojuo historian yksi ehkä keskeisimmistä jutuista, eli Isokiven nokka, ja se olisi tuossa niinku ihan aivan niinku melkein kivenheiton, ison kivenheiton päässä niin käymään se vallottamassa ja sitten voidaan pistää aika isoraksi ruutu. Nyt se on tehty. No niin, se on tehty. Kyllä. Mörkö on pois selästä nyt. Neljä vuotta ihmetelty, kun ei ekalla kertaa päästy tänne asti, mutta nyt paikattiin. Ja nyt hahmottaa sen matkan kyllä hyvin. Että... Kyllä. Ei tämä ihan naapurissa. Ei tosiaan. Kauas on pitkä matka. No hyvältä tuntuu. Nyt on niinku iso rasti pois listalta. Iso kivi on vierähtänyt pois sydämeltä. Iso kivi pois sydämeltä, kyllä. Noustiin sitten sinne päälle ja siellä kyllä... Siellä niinku... Fiilis oli aivan mahtava, että no niin, nyt tämä on saavutettu ja nyt tänne päästiin. Todella hieno paikka, ja oli se ihan kyllä upea hetki sille koko porukalla. 5 vuoden tavoite sille. Naulata siihen, että nyt se on saavutettu. Hetki oli omalla tavallaan erittäin maaginen ja tunnelmallinen, että tämmöinen oltiin nyt saatu saavutettua, mitä on kuitenkin vuosia tässä jo. Keritty tuumistella, että joku kerta sinne mennään. Joku sivu varmasti kääntyy tässä meidänkin tarinassa, kun tuommoinen tietynlainen virstanpylväs saadaan nyt saavutettua. Hissukseen lähdettiin sitten valumaan takaisin leiriä kohti. Hyvin oli hiljasta ja retkikunta alkoi olla aika väsynyt, että pitkä päivä oltiin siinä. Touhuttu ja tolskattu ja siitä vielä sitä alaspäin pienemmälle lammelle ja aiemmin tapaamamme jo toinen retkeilijä niin oli jo vähän heittelemässä ja nähtiinkin, että se jotakin kalaa se sieltä nostaa ja mentiin sitten itsekin sinne heittelemään. Ei oo ihan. Kaukana mittakaloista, ei niistä ruuaksi ollut. Ja mullakin siinä pari kalaa kävi koukussa, mutta molemmat karkasi. Mutta pieni oli nekin, niin siinä mennessä ei hirveästi harmittanut, mutta tiukassa oli. Siellä on leiri. Ai et. Wow. Upeat taas. Taettiin käydä siinä iltapisto vielä sitten. Taisi kaikki käydä vähän koputtelemassa vielä Tuppilaavujärveä. Joo. 4. päivä täällä jatkoerä päättyykin juuri. Ja päivä saldo, pyöreä nolla.
Harmillista, mutta ei se aina. Ei Aalto. Yrityksestä ei ainakaan jäänyt kiinni. Siellä on vielä veli Hyvönen jossain niemennokassa. Viimeisiä heittoja. Horto taittaa olla tuolla iltapesulla, ei tee kuvaa erottua ehkä, mutta... Näin. Iso kiven nokka kuitenkin huiputettiin, joten menestyksekäs päivä. Huomenna uusi haasteisiin. Päivä 5. Se oli jo sitten niin kuin ansaitusti pyhitetty lepopäiväksi. Näin ainakin niin kuin aamupuolesta, että nukutaan niin pitkään kuin nukuttaa. Rauhoksiin herätään ja keitellään kahvit. Ja nautiskellaan ylipäätänsä säästä. Ja kelihän oli mitään mainioon, että aurinko paistoi. Oli kyllä vimpan päälle oikein semmonen niin kuin lomapäivä. Mukava viettää leiripäivää hyvässä säässä. Että se ei vaadi aina sitä ns. Niin sanottua pakottavaa sadekeliä tai myrskyä, mikä pitäisi sitten vaeltajat teltan suojissa, vaan leiripäivä voi ottaa myös ihan leiripäivän niin kuin kannalta, että hyvä leiri rakennetaan, nautitaan niistä puitteista ja rupatellaan mukavia, lueskellaan kirjaa. Kyllä me käytiin siinä kalastamassakin. Päivä 5. Päivä 5, erä 1. Tai monesko erä se nyt ensimmäinen erä tälle päivää, mutta... Tässä... Eikä me täyvät 3 erää tänäänkin. Kyllä mä luottasin. Kyllä, eiköhän. Kyllä se on yritettävänä. Eilen meni tuossa jatkoerälle ja kalamakuun päästiin, mutta täytyy sanoa, että se oli kyllä katkarapu lämmin keitto. Että munat tuli pataan, mutta ei näitä sellaista meitä lähdetään hakemaan. Että meidän kotijärjellä onnistumisia. Juuri näin. Toivon mukaan illalla pannu kuumaksi. Kyllä. Eilisen viimeiseen jatkoerään itsellä henkilökohtaisesti vielä lisättäviä sen verran, että pojat painoi jo tänne nautiskelemaan illan viileydestä, niin kävi itse sitten vielä vähän pyytelemässä, niin yhden tärpin verran ja yhden puolihaavauksen verran sillä kerkesi tapahtua harjuksen osalta. Hyvän kokoinen arvioisin näin kalamiehenä noin 40 senttimetrin luokkaa. Eli todellakin hyvä paistikala olisi ollut tänne, mutta karkasi sitten siinä loppumetreillä ja näin sen verran, että kaunis purje siellä oli. Mutta käydään tänään ottamassa se takaisin sieltä ja pistetään pannu. Kuulostaa suunnitelmalta. Kyllä. No niin, otetaanpas revanssia eilisen Harjuksen kanssa. Eilen tässä oli pikku matsi, mutta Harri vei voiton. Harrilta vähän. Tuuli
aiheuttaa pieniä haasteita tässä. Se pitää mitata. 10-20. No just 30. No niin, tavoitteeseen on päästy. Mitallinen kala on saatu. Pienihän tuo oli, että se oli 30 senttinen. Juuri mitallinen. Mutta aivan oiva meidän illallispöytään ja toivotaan, että näitä tulisi lisää ja vaikka vähän isompanaakin. Oikein hyvä. Sää on kyllä pirun tullut. Toinen. Tiedätkö, arjesta näin laatua. Vähän isompi kuin aiemmin. Ruokakala. Täydellistä. Oli aika lupaava startti. Tuntui siltä, että Tuppilaavujärven ympäristö kuitenkin on se, mistä nämä ruokakalat tullaan saamaan. Ja Heikki lähti aika pian leiriä kohti sinne sitten takaisin. Ja me Pertun kanssa keksittiin, että kierretään vielä muutamat lammet siinä Tuppilaavujärven yläpuolella. Ne kuitenkin oli hiljaisia ja sen verran mataliakin, ettei välttämättä kovin kalaisia muutenkaan. Voi olla ihan tyhjiä osa niistä. Ja tultiin takaisin Tuppilaavujärvelle ja itse oli heitellyt tosiaan päivän vielä sinne tyhjää, mutta meillä molemmilla yhtäkkiä silmät kiristi yhtä aikaa. Ja molemmilla oli harjus kiinni ja itsekin tunsin, että nyt oli aika vauras yksilö siellä. Perkele irtosi! Noin 10 metriä ennen rantautusta, niin tämä yksilö pääsi irti. Ja samaan aikaan mä tajusin, että nyt mun pitää lähteä Perttua auttamaan siinä, niin huomaan, että Pertunkin yksilö irtosi. Vähän aikaa jatkeltiin heittelyä tietenkin samalla alueella innokkaana siitä, että nytkö se alkaisi se harjus syömään ja löytyisi kunnon parvi. Niin Perttu sai vielä toisen tärpiin. Katsotaas minkälainen siellä tällä kertaa. Yksi karkuutus äsken tosissaan. Nyt ei hätiköidä. Harjus. Harjus on. Siellä koukulla näköjään kiinni. Vai suupieliä rikovaa. Komea. Juu, elää mökkiä väliin. En välttämättä. Koitetaan sen verran innokasaa, että yhdellä koukulla vaan k***uu. No perkele taas. Hyvinkin plus 40 senttinen harri oli ja pääsi karkuun. Se hieman siinä sitten korpesi. Hetki enää kalasteltiin siinä sen jälkeen ja sitten lähdettiin kohti leiriä. Kuitenkin vielä se pari harjusta siinä oli plakkarissa, jolla päästäisiin kalaa ruoanmakuun ja saataisiin vähän graavikalaakin leivän päälle. Tässä ensimmäiselle päivän lämpimälle ruoalle hiljalle. Tuossa oltiin aamupäivä kalassa ja tapahtumia oli
Perttu saa sieltä pari mittaharjosta ylös ja päästä Hillelle kalakeiton tekoon. Hyvä lisä oli tuo perunapuri. Homma toimii. Tällä on homma toimii. Kalat tulossa. Joo, kalat on tulossa ja tästä joutui vielä polven päällä vileoimaan tuo ruoro. Oli meidän kameramies unohtanut ottaa kylkiruodon siitä, mutta tätä nyt tälleen suurin piirtein. Mutta yllättävän vähän siitä tämmöistä lihettiä jäävi, niin tarkkana saapi olla kylkiruotojen kanssa. Mutta ne lähti. Tarkkana saa olla, että voita on riittävästi. Tuonne noin. Enemmän kyllä pitää mennä keveistä. Meillä on vielä kokonainen paketti jäljellä, niin kannattaa niin sanotusti holvata. Joo, tänne on tuntu holovaamaan tänne. Mikäpäs muukaan oli parempaa tässä pitkittyneeksi lounaaksi kuin kalakeitto, joka oli äärimmäisen hyvää ja siitä voi tälle kokkomaisterille antaa pisteet tänne alakertaan. Kiitos. Kyllä oli. Voi arvot kohilla. Illasta käytiin sitten vielä Pertun kanssa pyörähtää mutka siellä toisella puolella järveä. Miten siellä nyt Hortolla pääsi käymään? En tiedä. Siellä on puolet vavaasta tuolla. No nyt se tulee, kato. Puolet vavaasta on järvessä. Ui! Joo, sinne karkasi. Voitais tässä itekin muistaa kiristellä, joo. Jatketta. No niin, täällä lähenne toinen erä loppua ja täytyy nyt todeta, että tää on vähän tämmöstä suomalaista keihää heittää, koko ajan jää heitot silleen 50 metriä liian lyhyeksi, niin ei päästä mitallisijoille. Ja... Mitään ei meinannut tapahtua, kunnes yhtäkkiä. Mä olin jo itse oikeastaan lopettanut kalastuksen, istuskelin mättäällä siinä ja tuumastelin Pertulle siinä. Ja Perttu visko käytännössä viidettä kertaa jo varmaan samaan kohtaan. Lähinnä silleen niin kuin muodon vuoksi jo siinä heitteli ja yhtäkkiä narahti räikkä ja silloinkin harjus kiinni. Niin, Onkin. Nyt on kyllä vähän reilumman oloinen. Ota sitä vastaan nyt heti kun tullut. Oi Julle! No niin, pitäisiin kauan tekemään. No niin. Hyvä, kiitos. Jes! Upea. Upea kala. Siinä tilanteessa tuntui erittäin hyvältä ja palkitsevalta. Illalla tehtiin vielä ruokaa sitten siitä harjuksesta. Eikä siinä. Se oli leiripäivä. Kuudentena päivänä herättiin sitten siihen, kun tuuli pauhasi teltan kattoon ja vähän kuumoteltiin, että onkohan tuo kotalaavuka enää kunnolla pystyssä. Aiempana iltana ja viriteltiin kaikki narut tiukasti kiinni, kun tiedettiin, että tulee hyvinkin nousemaan siihen 10 metriä sekunnissa. Varsinkin se kotateltta, että se pitää viritellä tiukasti kiinni, että muuten saadaan sitä käydä näätämästä noutamassa.
kempaikan leiriä täällä. Niin tuuli on tosissaan aika napsakkaa, että semmonen 10 metriä sekunnissa tasaisesti ja puskissa semmoista 15. Tämmönen ruokakatos on aika hyvä tämmösen käytössä. Vähän ihmeteltiin, että no yhdestä nurkasta oli kiila jo lähtenyt irti ja no tatusta kävi fiksailemassa vähän sitä paikalla ja no sitten kävi kesken tai veden keittämisen jälkeen itse asiassa ei ollut keretty vielä puuroja pistää siihen tekeytymään, niin yksi kulma teltasta kyllä jysähti ihan huolella ja saatiin tatun kanssa sitten kiinni yhdestä liepeestä ja voimakas tuulen puuska, niin sehän kaappasi kyllä sen teltan liepeet sille aika mallikkaasti irti ja siinä oli kyllä tosissaan jo vähän riski, että se lähtee menemään se teltta, niin tuli meikäläisillekin aika nopea herätys siinä sitten ja piti ruveta hommiin. Siinä oli sitten aikamoinen operaatio seuraava 10 minuutin aikana kyllä. Kiilailtiin ja viilattiin huolella kuntoon se koko teltta ja varmisteltiin silleen, että nyt ei enää saisi karata kyllä tuosta. Että joo, se on Hennen kanssa rokulipäiv. Näin se on. Tuuli meinaa tuiverttaan. No, te lihat meinaa. Vuoliskellaan tässä vähän lihasta ja juonitaan tulevaa. Juuri näin. Tämä päivä tässä leirissä vielä. Huomenna varmaan sitten hiljalleen paluvailusta käynnistelee. Kyllä. Näihin kuvia tunnelle. Päivää. Siinä sitten kun tuuli laantui, niin me lähdettiin kiertämään. Päätettiin, että lähdetään sinne viereiselle Taimenjärvelle, että Tuppilavijärveltä ei ihan hirveitä suuria tapahtumia ollut, että käydään sieltä tekemässä päiväpisto. Tuli hyvä kerätä vähän voimia tässä ja haistella tuulia niin sanotusti. Hyvällä meiningillä ja on käynyt kyllä todella hyvä tsäkämerkki niin suhteen täällä, että nyt on vasta ensimmäinen päivä, vai toinen päivä, kun pikkusen ropsaa tänään päivässä aikaa vettä, on muuten kohdeltu erittäin hyvästi. Toivotaan, että tämmönen epävakaus ja vähän huonompi sää, niin sitä kalan liikkuvuutta muuttaisi johonkin suuntaan ja tapahtuisi parempaa suuntaan. Saataisiin sitten jonkinnäköisiä tapahtumia tuolla tämän jälkeen. Seuraava taistelu tänne. Tämä on vähän värikkäämpää päälle, koska se taimen rupeaa sottamaan kuin oranssia päälle. Ei se auta, kun usko on vielä vahva. Näin, siellä siintää Taimenjärvi. Toivottavasti on nimensä mukainen ja päästään kalanmakkuun. Kyllä varttitunti ehkä virvattu siinä. Tuli todella, todella hyvä tärppi. Ei muuten ollut. Siinä heiteltiin monta tuntia ja kenelläkään ei kyllä tainnut minkäännäköistä tapahtumaa olla. Se meni jo toisaalta sille jo komedian puolelle välissä, että siinä oli niin sanottu pieni turhautuminen havaittavissa. Mistä kyllä ne määrää mä ajattelin. Ai mistä? Sitkaslammista ja kasvatus lompaloista. Järjä hiventä käytti se tuolla. Joo, tiukassa on. Vielä yritystä ei jää. Kyllä sen ajatan nyt kameralle tämä yritys. Mitä tää? Yli mitä tää? Mulla menee. Joo. Eikös tää nyt kuudes järvi kautta Lampokissa olla? Joo. Jos laskee oikein. Siinä oikeesti pitäis laskea kalastuskunnin, paljonko niinku on käytetty aikaa. Ja ollaan miinuksen puolella pahat maissa. Nypähtikö? Ei, kun haitee.
mieltä, että tuntuu, että siellä joku voi tehdä. Tää accident. Joo, kerrohan vielä päätös miettiä tuohon. Jaa, aika... Sanaton olo, ei tässä. Ei tässä pääse mihinkään. Jallut on juota, niin kotiahan tässä. Todettiin sitten kuitenkin melko pian, että nyt ei ehkä ole intoa tätä lähteä ihan suorittamalla koluamaan. Ja päätettiin kamat nippuun ja lähdettiin takas kohti Tuppilaavujärveä, jossa oli tarkoitus vielä parit heitot kokeilla. Tatun kanssa siinä pyörittiin sitten vielä hetki. Hente oli jo painunut kaffen keittoon ja kirjan lukkuun. Ei mekään Tatun kanssa mitään saa ollut. Ei se auta kuin uskoa nytten tämä Tuppilaavujärvi. Ja huomenna lähdetään sitten kohti uusia seikkailuja ja paluumatkaa. Pitkään rupateltiin ja pähkäiltiin elämää. Ei se aina vaadi sitä kalaa, että voi olla onnistunut retki. Siitäpä oikeastaan ilta fiilistelyille annettiin aikaa ja tehtiin ruokaa ja vähän lyötiin rinkkaa kuntoon sitten seuraavaan päivän vaelluksen paraan. Tuulisen päivän päätteeksi oli oikeastaan aika mukava mennä pehkuihin teltan suojiin ja valmistautua seuraavan aamun koitokseen, eli paluuvaelluksen starttiin. Päivä 7 alkoi. 6 reikä leipä. Huomenta vaan. Oikein nukuttu ja reissu lähenee kyllä loppua. Muutama yö enää jäljellä. Ja tässä pitäisi aamia vielä syökästä ja laittaa leiri kasaan. Ja sitten nokka kohti Rousajärveä ja sitä kautta sitten Iisakkijärveä ja katsotaan miten pitkälle tänään päästään pinkoon. Tiukka päivä edessä. Keli on jokseenkin pilvin, että toivotaan, että ei tuulisi hirveästi, niin tuo vaellus olisi ihan kiva. Joo, aika siinä saa tähän ruoan laittoon ja syömään ja pistämään leirinippuun. Mä oonko ilmaa kantas? Hyvä meininki. Kiva lähteä kotiin. Jep. Aikataulussa ollaan aika hyviä. Näin on. Leiri on taas nipussa ja tässä sitä evelty. Paikkaahan on palvellut helvetin hyvästi. Paitsi järvet. Paikka on hyvin, mutta järvet ei. Jep. No onneksi ruokakalat on. Mun pariin ruokaa on saatu, että ei nyt ihan tarvin olla kuivin suin, mutta vähän enemmän olisi kyllä ahti voinut meille suoda. Toivottavasti tuolla loppupätkästä sitten mahdollisesti Isakkijärven kulmilla sitten olisi vieheet vähän tiukemmalla siellä vesissä. Kyllä. Lähdetään kankaita pitkin vaeltamaan sitten tosta oikeastaan semmonen kilometri vaelluspolulle ja
Katsotaan, miten se päivä lähtee siitä valkenemaan sitten. Ollaan hyvin, hyvin ajoissa liikkeellä niin kuin tota meidän aiempiin lähtöaikatauluihin nähden, että ihan reippaasti tänään noustiin. Viimeinen leiri. Ching ching. Ching ching. Viimeinen leiri, kun viimeinen hetki tässä paikassa. Rinkka tosissaan tuntui hyvin paljon kevyemmältä. Varmaan se 3-4 kiloa oli ainakin lähtenyt kamoista pois, mitä suurin piirtein pikaisesti laskettiin siinä, ja siltä se tuntukin. Löydettiin sitten sama polku, mitä oltiin tultu sinne Tuppilaavujärvelle, ja erittäin jouhevasti meni ensimmäinen pätkä Roosajärvelle. Varmaan 2-2,5 tuntiin kerittiin se kävellä, ja minkälaisia väsymyksen merkkejä oikein tuntui. Niin... Roosajärvelle. Näin on näppärät. Tosi keposti meni kyllä tuo matka. Ei, ei kyllä juurikaan onkkele. Pitkä kuuma kesä. On hyvä päättää pulahdukseen jäämeressä. Lounastauon jälkeen matkamme jatkuu kohti valtakunnan rajaa, jota tulevan yön ajan vahdimme. Jallumari Kallumari. Roosajärvellä syötiin lounas. Nähtiin itsessä yksi tuttu, joka oli ollut aiemminkin Roosajärven autiotuvalla samaan aikaan meidän kanssa. Ei sen kummemmin jäity siihen sitten tuumailemaan, että haluttiin pitää hyvää syke yllä. Ja... lounaan jälkeen sitten liikahettiin eteenpäin ja aurinko rupesi tosissaan paistamaan. Mukava semmoinen sopiva viileähkö vaelluskeli ja sitten siihen auringonpaiste kylkeen, kun päivä rupesi valkenemaan. Niin ei voi oikeastaan paremmassa kelissä matkaa taittaa. Pikkumatka oltiin päästy siitä Roosajärveltä tänne Iisakkijärveä kohti. Ja ihmettelin, että onpas erikoisen muotoinen kivi tuossa vaaran lailla ja käveltiin hetki eteenpäin ja yritin toppuutella poikia, kun tajusin, että kappas kehveli, että siinä on merikotka. Aivan jäätävä kuva. Olihan se erittäin ylväs näky. Noita kuitenkin äärimmäisen harvoin näkee ja hauskaa, että nämä on kuitenkin niinku ainoat, missä mä oon niinku merikotkia nähnyt itse, niin on ollut vaan erämaassa ja Kaldoaivissa itse asiassa kaikki. Niin tuota, oli hurjaa, koska en noin läheltä ole merikotkaa päässyt näkemään. Suurin piirtein 150 metrin päässä. Ja onhan se ihan järkyttävän iso ja upea, upea lintu. Päätettiin siinä sitten rinkankevennystauko. Mitä lyötti järvelle, se oli mukavasti siinä ihan polun varrella. Ja... Ja matkaa Iisakkijärvelle on 5 kilometriä tai vähän vajaakin. Niin se enempää. Ei. Hetki siinä heiteltiinkin ja... Itse asiassa ihmettelin siinä aiemmin joku tunti takaperin siinä vaellellessa, että kylläpä on jotenkin aika paljon liikennettä täällä nyt ollut ylipäätään, lentoliikennettä siis. Että koko ajan lentelee enemmän tai vähemmän. Ja sitten siinä tatu poistui taka-alalle ja me jäätiin Hekin kanssa siihen heittelemään. Ihmeteltiin, että kylläpä tuo yksi vesitaso tulee aika lähelle tähän. Että. Ja mietittiin, se varmaan tuonne Roosajärveen laskee, kun se oli vähän laskusuhdanteessa siinä menossa, että se kumminkin tulee siihen aika lähelle. Yhtäkkiä se koukkasi sitten, sitä lyötti järveä kohti ja että ei jestas, että se kyllä laskeutuu tähän aika varmastikin. No siihenhän se sitten tuli ja nähtiin niin, niin paraatipaikalta kuin olla ja voi.
se kun kerkesi laskeutua, niin sitten rupesi toisen vesitasan pörinää kuulua. Ja eikö sieltä tullut toinen, kolmas, neljäs ja viisi kappaletta yhteensä. Ja sitä päästiin sitten kaikki ihmettelemään ja näkemään. Lentokoneet joka ilman suunnassa, että mikä keskitys tänne tulee. Ja... Viisi rentoa pappaa sille lähtenyt kalareissulle kulma Inarista. Sanoi, että 35 minuuttia lentää mainiosti. Niin täytyy kyllä sanoa, että niin, tuohon pitää pyrkiä elämässä, että vesitasolla kalalle. Todella lepposaoloisia pappoja. Arvostan suuresti. Se toi kyllä mukavan semmoisen ilon siihen retkeilyyn, vaikka ei kalaa taaskaan saatu. Pari riekkoa, menkää. No, jatkettiin Iisakkijärvelle ja vähän rupesin painamaan siinä kumminkin jalkoja itse kutakin. Mulla alkoi itellä yhtäkkiä tuli aika selkeä droppi jaksamisessa ihan kilometriä ennen Isakijärveä, että huomasin, että joku nesteytys tai joku alkoi yhtäkkiä prakaamaan ja vähän sitten väsytti siinä, mutta kuitenkin hyvin saatiin painettua tähän Isakijärvelle. Näin. Selvittiin. Yes. Oli kyllä. Eikö me tänne jää? Samaan aikaan tietenkin niin huomataan, että ketkäs muutkaan kuin samat kaverit sieltä meidän yli liitelee vesitasoilla. Että ne on siinä pari tuntia harjusta pyytäneet ja siitä sitten lähteneet savustuspuuhi itse kukin. Nyt kävi ihan tsäkäke, ei täällä ollut kuin yksi toinen retkeilijä, niin päästään tonne Pirtin suojiin. Yöunille. Mukava saa katto pään päälle. Kiva päästä kokemaan tuo autiotupakin. Niitä ei ole ennen koskaan päästy kokeilemaan meidän reissuilla. Että ihan hauska näinkin. Ja tässä on nyt iltaa istuttu ja fiilistelty. Ja... Huomenna sitten päästään aika varmasti jo autolle. Alkuperäinen suunnitelma oli tehdä tämäkin vaellus vasta tiistaina autolle, mutta tähän tahti, jos jalka liikkuu, niin ei ole kyllä mikään ongelma varmasti. Samanlainen huikoinen kuin tänään. Ja nyt reitti on vielä tuttuakin tutumpaa, niin varmasti päästään autolle. Ja... painella takaisin sivistyksen pariin ja viimeinen tältä yö todennäköisesti vietetään sitten siellä jossain auton likellä. Ehkä se Vettijärvellä tai katsotaan nyt mihin. Tie vie huomenna ja fiilis ennen kaikkea. Viimeiselle pätkälle. Ding dong. Ding dong. Alkaa väsyä matkan aikana nämä ärjähdykset. Näin fiiliksi on kyllä mukava tätä vaellusta taas päättää. Että todella tapahtumarikas reissu jälleen kerran. Vuosien varrella Isokiven nokka on ehkä antanut semmoisen merkityksen, että se on iso tavoite ja semmoinen paikka,
haluaa tähätä kovasti ja tavallaan se antaa vaan, kun se tietää, että se siellä jossain joskus se tulee tulemaan, niin se antaa semmoista tietynlaista odotuksen tunnetta ja semmoista jatkumoa. Kaikki alkoi Kaldoaivista. Kaikki alkoi, kun tavoitteena oli Isokiven nokka. Silloin siihen ei pystytty. Tänä aamuna tultiin ja hoidettiin homma kotiin ja käytiin lyömässä kättä yhteen Isokiven nokan huipulle. Sen takia se tuntuu nyt äärimmäisen tärkeältä, että se savutettiin ennen kaikkea yhdessä ja yksissä tuumin ja päästiin toteuttamaan se meidän asettama tavoite. Ja ehkä näiltä reissulta sitten kehkeytetään joku uusi tavoite ja mitä sitten tulevaisuudessa halutaan toteuttaa. Ja sitten syntyy uusi Isokiven nokka. Katsotaan mihin Lapistipojuun vaellukset tulevaisuudessa vie. Loppukävennysmökki odottelee tuolla Kemijärvellä ja lyhyen sauna kuumaksi. Hiljalleen seuraavan reissun suunnittelu varmaan alkaa niillä lauteilla, voisi olettaa näin. Aina ensimmäinen. Huhhuh. Jätkät. Pitäköhän pojat tuo? Olipa mahtava reissu. Oli mahtava reissu. Ja voitettiin. Kyllä. Ensin pienet imasut täältä. Otetaan suoraan. Turhaan sitä suorattaa mitään. Lähetän meitsinpäin. Hienolle reissulle. Pertun temppu. Meni selkä. Valkoista leijona. Valkoista leijona. Nää on kyllä voittaja valinnut. Hyvältä tuntuu olla auto. Jep. Näihin kuvia tunnelmiin. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos. Tai eihän sieltä kalaa tullut. Jeesus viekkö. Minkä taakse jättää se hiessä? Ei miten taakse jättää, niin se hiessä säästää. Eiku No niin, nyt se klassikko tapahtuu. Kevennät kamppat ja lähdet kävelemään, niin eikö se haavi tietenkin jäänyt. Nyt vaan muistas, että mihin kohti. Sponsori saisi tulla kyllä näin. Jumalauta. Vink. Laitapa vinkkiä kelle kaikelle. Ketkä voi sponssata? No lähdetään Alkosta vaikka. Voitteko tulla laittaa puita vähän? Hei, mulla savut silmiin tulla. Savut auko. Oikein mukava päivä. Ei vittu tulee silmiin. Ei vittu pysty kyllä puhumaan. Ei vittu, että tulee silmään. Ei vittu. Tulee kyllä. Ikävä. Aina tämmönen myrsky tulee. Laitetaan video. No niin.